No, ne on molemmat ohjausta, ja jos coachauksesta puhutaan työelämän yhteydessä, niin ne on työelämään liittyvää ohjausta. Ja molemmissa on koulutetut ohjaajat, jotka niin kuin tietää millä tavoilla ja menetelmillä, lähestymistavalla ihmistä autetaan kehittymään omassa työssään. Ja ne perustuu aina yhteistyöhön ja siihen luottamukselliseen ohjaussuhteeseen ja yhteistyöhön. Että kumpikaan niin kuin ei ohjaaja, työnohjaaja tai coachi ja ohjattava niin yksin tee sitä asiaa, vaan se on juuri se yhteistyö, jota kautta sitten päästään siihen tavoitteeseen, mitä yhdessä on arvioitu, että on viisasta tavoitella. No, eroa on sillä lailla, että työnohjaus on historiallisesti kehittynyt niin kuin ihmissuhdetyöhön ja ehkä nykyisin enemmän työnohjaus on semmoista niin kuin reflektointia, pohdiskelevaa työn tutkimista ja siinä ei aseteta niin tarkkaan sitä tavoitetta, että se tavoite voi olla yleisempi, että tuetaan työhyvinvointia. Et sitten coachauksessa taas kytketään usein se työyhteisö ja esihenkilö mukaan siihen tavoitteen asetteluun ja sitten asetetaan se tavoite yhdessä niin, että se puhutaan tämmöistä kolmikantamallista, että esihenkilö ja ohjaaja ja coach ja coachattava tapaa. Ja sitten se tavoite on semmoinen, että sitä voidaan suorastaan niin kuin mitata, että mietitään joku semmoinen konkreettinen, että sitten kun se on se prosessi ohitse, niin voidaan sillä ihan mitata, että päästiinkö tavoitteisiin.